Toyota uudisti Hiluxiaan kevyesti hiljattain. Hieman koneita laitettiin uusiksi, nyt sitten myöskin Hiluxiin saa sen Land Cruiserista tutun 3-litraisen dieselin. Kokonaisuutena muutokset ovat kuitenkin melko pieniä, mutta jotakin kummaahan tässä autossa on, koska edelleen yli puolet Suomessa myytävistä avolavoista on juuri näitä Hiluxeja. Hiluxista on tarjolla kaksi moottori- ja korivaihtoehtoa. Lyhytohjaamoisen mallin dieselmoottori on aina 2,5-litrainen. Pienikin diesel antaa Hiluxille kohtuullisen suorituskyvyn. Hilux on yhä erittäin maastokelpoinen alennusvaihteiston ja tasauspyörästön lukon myötä. Normaalisti nämä pick-upit tuntuvat sen paremmalta, mitä huonommaksi tie muuttuu, ja niin on myös tässä uudessa Hiluxissa. Hiluxin alusta on normaalia, jossa melkoisen kova, mutta tämmöisessä uraisen metsäautotien pohjalla tämä alkaa tuntua jopa suhteellisen luontevalta. Ja kuten kuvastakin varmasti huomaa, melkoisen pomppivaahan tämä meno tässä edelleen on. Tasaisella tielläkin alussa on semmoista pientä hermostuneisuutta, mikä kyllä rauhoittuu sitten, kun neliveto kytketään. Ajettavuudeltaan ja ohjaustuntumaltaan Hilux ei ole mitenkään huipputarkka, vaan enemmänkin sellainen pakettiauton tuntuinen. Mitään tällaista henkilöautomaista veitsenterävyyttä ei tietenkään voida tällaiselta autolta vaatia. Hiluxin ajoasennosta ei saa aivan täydellistä, sillä ohjauspyörässä ei ole etäisyyden säätöä. Melun torjunnassa on onnistuttu melko hyvin, mutta moottorin äänet kuuluvat terävinä ohjaamoon. Pääosin takavedolla ajetulla koeajolenkillä Hilux kulutti 8,2-litraa satasella. Tämä Hilux on edelleen tällainen aika työkalun tuntuinen auto. Tämä on ehdottomasti parhaimmillaan tämmöisillä auraamattomilla lumisilla metsäpoluilla ja sitten tuolla suorilla valtateillä ja kaupungista nyt puhumattakaan, hieman ei nyt ehkä aivan omimmillaan. Mutta tämä henkii edelleen semmoista tiettyä luotettavuutta, ja Hilux-asiakkaalle varmasti tärkeämpää onkin se suuri vetokyky ja ne oikeat maasto-ominaisuudet, johon tällainen hankitaan. Mihinkään tavallisen perheen äidin tai perheen isän kauppa-autoksi tämä nyt ehkä ei ole aivan täysin oikea valinta. Mutta mitä sillä 35 tonnilla sitten saa? Melko hyvät maasto-ominaisuudet. Taitava kuski vie tämän varmasti pahempaan paikkaan kuin taitamaton osaa tuoda sen pois. Ja on tässä ainakin sitä äijäfiilistä, jos ei muuta.